Tervehdys taas, hyvät katsojat. Raine Huvila esittelee meille elokuvan Tuhkimon tarina eli Cinderella ja sen jälkeen Will Smithin ja Margot Robbien tähdittämä Focus. Lopuksi esittelemme Klaus Härön elokuvan miekkailija ja saamme kuulla, mitä Klaus kertoi meille elokuvasta. Annetaan Rainen aloittaa tämänkertainen leffaesittely, eli aloitetaan Cinderella-elokuvalla. I want to tell you a secret that will see you through all the trials that life can offer. Have courage and be kind. She'll merely be your stepmother, and you'll have two lovely sisters to keep you company. So I'll know, as far away as I may be, that you'll be safe. Wouldn't you prefer to eat when all the work is done, Ella? Yes, stepmother. Oh, you needn't call me that. Madam will do. Cinder wench. Dirty Ella. Cinderella. Whoa. Are you all right? Miss, what did he call you? Never mind what they call me. I'm sorry. It's not your doing. Nor yours either, I'll bet. I hope to see you again, miss. And are you? Vuonna 1923 perustettu viihdejätti Disney on tuottanut lukuisia klassikoiksi nousseita prinsessa-animaatioita. Kaikki tuntevat Lumikin, prinsessa Ruususen ja Tuhkimon. Nuorempi sukupolvi fanittaa ainakin Frozen-leffan prinsessasiskoksia Annaa ja Elsaa. Disney on napannut elokuviensa aiheet vanhoista kansansaduista. Lumikki ja seitsemän kääpiötä on alun alkaen saksalaisten Grimmin veljesten vuonna 1812 kirjoittama tarina. Pieni merenneito on taas tanskalaisen H.C. Andersenin tuotantoa vuodelta 1837. Nyt Disney on kuitenkin alkanut lainata jo omaa tuotantoaan. Viime vuonna ilmestynyt live action eli ei piirretty elokuva Maleficent Pahatar nappasi päähahmonsa prinsessa Ruususesta ja ensi vuonna ensi-iltansa saa myös Harry Potter ja Bling Ring -elokuvista tunnetun Emma Watsonin tähdittämä live action -versio Kaunottaresta ja Hirviöstä. Sofia Koppola ohjaa taas uusinta version Pienestä merenneidosta. Television puolella Suomessakin pyörii Olipa kerran -niminen sarja, jossa seikkailevat muun muassa Lumikki, Pinokkio sekä Kaunottaren ja Hirviön Belle. Ella, you have more kindness in your little finger than most people possess in their whole body. It was my mother's old dress. It would be an insult to take you to the palace dressed in these old rags. You shall not go to the ball. Excuse me. Why are you crying? Who are you? That's better. My fairy godmother. Now, where are those mice? And you find that really comfortable. Now off you go. For you shall go to the ball. They're all looking at you. Believe me, they're all looking at you. Where there is kindness, there is goodness. And where there is goodness, there is magic. Nyt ensi-iltansa saa Shakespeare-sovituksistaan tunnetun Kenneth Branaghin ohjaama Cinderella, Tuhkimon tarina. Tuhkimoa näyttelee suositun Downton Abbey-sarjan Lily James ja hänen ilkeä äitipuoltaan Kate Blanchett. Cinderella, Tuhkimon tarina ei ole kuitenkaan ihan täysi kopio vuoden 1950 animaatiosta. Juoni on nyt kutakuinkin tämä. Ellan äiti kuolee ja hänen isänsä menee uusiin naimisiin. Tragedia kuitenkin jatkuu ja myös Ellan isä kuolee ja hänen äiti ja sisarpuolensa muuttuvat koko ajan ilkeämmiksi. Ella tapaa onneksi kuitenkin unelmiensa prinssin, joka muuttaa kaiken paremmaksi. Tuhkimoa ei ole yritettykään päivittää modernimmaksi. Se on siis melko vanhanaikainen fantasia rakkauden kaiken paremmaksi muuttavasta voimasta. Kyseessä on siis kiva perhe-elokuva, joka sopii kaikenikäisille. Tuhkimo on kuvattu kauniisti ja sen lavastus ja puvustus on toteutettu erityisen upeasti. Ellan kuuluisa lasikenkä tehtiin kristallista, sillä lasi ei kimalellut tarpeeksi. Kristallikenkää on kuulemma kuitenkin mahdotonta pitää jalassa, joten Lily James joutui kävelemään nahkakengillä, jotka muutettiin jälkikäteen tietokoneella kristalliksi. I have to see her again. Are you looking for this? Thank you.
Perjantain ensi-iltaan tulee myös Will Smithin uutuuselokuva Focus. Ja Will Smithin vastaparina näyttelee australialainen Margot Robbie, joka nähtiin viimeksi The Wolf of Wall Street-elokuvassa. Katsotaan Focuksen traileri. I can convince anyone of anything. I had what I needed. And then the girl walked in. I know you're doing something big. I want in. Can we skip the part where I lead you to believe there's some earth-shattering hump in the works? There's no earth-shattering hump in the works? No. I don't even get thinly veiled allure. No. That's all my favorite shit. I can't stay there. So what about the big con? You mean the one where we make so much money we all retire? See, there's a science to getting people to trust you. It's all about emotion. Connection. What makes you think you can trust her? There's no room for heart in this game. Let's play. This is a man's world. Are you working an angle? I wouldn't trust him if I were you. But I should trust you. This is a man's world. You got a problem. But it wouldn't be nothing. You lost everyone's money. My money. Nothing. Hey! Wow. Wow. Without a woman, this is your mess. I think you're losing it. Whoa, whoa. I can't believe you lied to me. You can't believe I lied? Can't oh, believe that's it. So rich. Because you're always lying, and now we're dead. At the end of the day, this is a game of focus. It's very confusing, isn't it? That's what you get when you hire a con man. I still got it. Nuori tuntematon mies Endel saapuu Haapsaluun 1950-luvun alussa. Hän on jättänyt taakseen Leningradin valtion urheiluyliopiston pakoillakseen Neuvostoliiton salaista poliisia. Haapsalussa hän saa viran opettajana ja alkaa vetää lapsille urheilukerhoa. Endel alkaa vihkiä lapsia suureen intohimonsa miekkailuun. Tämä ajaa hänet törmäyskurssille koulun rehtorin kommunistisen byrokraatin kanssa. Mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see on suurepärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Endel oppii rakastamaan ja pitämään huolta lapsista, joista suuri osa on neuvostomiehityksen jäljiltä orpoja. Miekkailusta muodostuu lapsille itseilmaisun muoto ja Endelistä heille miehen malli. Rehtori selvittää Endelin taustan. Lapset haluavat lähteä Leningradin valtakunnalliseen koululaisten miekkailuturnaukseen. Endel joutuu tekemään valinnan. Viekö hän lapset Leningradiin ja riskeeraa oman vapautensa vai aiheuttaako hän heille pettymyksen valitsemalla oman turvallisuutensa ja ikuisen pakoilun? Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Siis minu mõelest te võite otsa Johannes siit minu meie juhtida. Vaadake! Turniir! Kus kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Моя жизнь висит на волоске, а ты одетишь меня? Kysytään hieman leffan tekijöiltä miekkailija-elokuvasta. Kyllä se mulla lähti siitä käsikirjoituksesta. Et kun mä sain Anna Heinämaan käsikirjoituksen, niin tietysti vähän skeptikkona luin, että koska tää lässähtää, mutta kun mä olin lukenut loppuun, niin mä ajattelin, että ei se lässähtänyt päinvastoin, se niin kuin nousi ja palkitsi ja se tuntui, että tässä on sellainen elokuva, jonka mä oikeasti haluan tehdä. Siinä on monta
hieno asia, se on visuaalinen, se on visuaalisesti kiinnostava. Tämä miekkailu tuo siihen semmoista niin kuin tyylikkyyttä ja eleganssia ja muuta aika harmaaseen arkeen. Mutta ennen kaikkea tässä elokuvassa on mulle kyse niin kuin aikuisen ja lasten välisistä suhteista ja siitä, miten lapset usein joutuu pärjäämään yksinään tai keskenään ja se aikuisen läsnäolo niiden elämästä puuttuu. Et tässäkin kun mennään ovesta ulos, mennään tuohon kadulle, niin täällä on aika paljon tällaisia 8-9-vuotiaita, jotka tuolla seikkailee ja vaihtaa bussia. Ne on eteviä, ne on taitavia tässä. Vanhemmat kehuu ja sanoo, että meidän Minttu tai meidän Ville on, ne on tosi, ne on niin itsenäisiä. Mutta sitten mä kysyn itseltäni, että onko tämä sitä, mitä me halutaan, että meidän lapset itsenäistyy. Sitten me ihmetellään, kun ne on 12 ja 13 ja ne ei halua enää puhua meidän kanssa, ne ei enää halua lähteä meidän kanssa mihinkään. Niin kun meillä on usein tavoitteena on tämä, että lapset itsenäistyy tosi nopeasti, niin mitä me sillä halutaan? Halutaanko me heille hyvää, että he pärjäisi ja kasvaisi? Vai onko siinä takana sellainen itsekäs ajatus siitä, että me halutaan olla rauhassa, lukea lehteä rauhassa, olla netissä rauhassa, nukku vähän pidempään? Ja jos siitä on kysymys, niin silloin meidän täytyy kyllä katsoa peiliin ja ajatella, että onko se hyvä tie? Onko sellainen tie, joka pitemmän päälle johtaa hyvään lopputulokseen, kantaako se hyvää hedelmää? Vai kantaako se sitä yksinäisyyden hedelmää? Ja sitten me ihmettellään, kun me istutaan yksin jossain asunnossamme ja lapsilta ei soita eikä niitä kuulu, niin sehän lähtee jostakin. Se lähtee siitä, että me ollaan niin valmiita niin pian antamaan heidät pois. Kuinka päädyit tähän elokuvaan? Klaus Härö löysi sinut, mutta miten hän löysi? Klaus löysi sinut? Se on mysteerium, sellaipäätä, että tegelikult ma täpselt ei tea. Mysteerium. Ma tõesti ei tea. Klaus natukene sellest rääkis. Klaus, mäletan, kuidagi sellest rääkis, aga ma ei mäleta täpselt. Ühtegi castingut ma ei läbinud. Ta lihtsalt järsku oli platsis ja küsis, et kas ma tahaksin seda mängida ja ma ütlesin, et ma tahan ja oligi kogu lugu ja siis tuli välja, et ta on varasemalt käinud vaatamas mind teatris paaris kohas, mida ma ei teadnud. Et ühtäkki Klaus van Löösi hänet ja mida hän tarkasti ei tiedä, mutta myöhemmin tuli ilmi, et Klaus on käinud katsomassa teatrissa, mida Märt esiintyy. Aga kuidas ta minuni täpselt jõudis? Ei tiedä vieläkin, et miten. Niin, et miten löysi. And that is nice, actually. Yeah, this is smart. Mä olen Ursula, mä työskentelen Virossa näyttelijänä teatterissa Tallinnan kaupungin teatterissa. Olen työskentellyt näyttelijänä nyt 8 vuotta ja sitten miekkailija on mun 3. elokuva. Ja mun rooli oli Katri, eli Endelin rakastettu. Aivan. Miten, ottiko Klaus Härö sinun yhteyttä vai oliko Virossa joku yhtiö? Miten päädyit tähän elokuvaan? Klaus kävi teatterissa. Esitelmä, onko se oikea sana? Esitys. Esitystä. Joo. Yhtä meidän esitystä katsomassa ja sieltä hän minut löysi. Ja sitten hän kutsuu minut koe-esityksellä ja meillä vissiin sujui heti. No, Klaushan on sydämellinen ihminen, on. Niin millaista oli työskennellä hänen kanssaan? Ihana. Ei ihan tosissaan. Hän on ihana. Sitten kun tuli joku kohtaus, niin saatteko itse sitten improvisoida siinä? Juu, hän kuuntelee näyttelijöitä hyvin paljon. Ja meillä oli myöskin pari semmoista harjoitusta ennen kuin mentiin otteeseen. Eli me luettiin monta kertaa käsikirja läpi ja sitten puhuttiin, että voisiko jotain muuttaa. Hän oli todella avoinna meidän ideoille. Mä olin konsultti. Joo. Suoraan sanoen. Ei paljon muuta, mutta siis tietysti no nimenomaan konsultti, siellä oli varsinkin miekkailuosuuksien kohdalla oli paljon neuvoteltavaa ja jotain jopa muutettavaa ja näin se meni. Mites siinä miekkailtiin, niin sinä tiedät mitä se oikeasti tapahtuu, niin kuinka todentuntusta se oli sitten? Se on hyvinkin todentuntusta. Ja onneksi siellä ei menty niin kuin liiallisuuksiin, koska silloin olisi voinut ampua ohi, koska miekkailu on aika erikoinen laji ja näin lyhyllä
ajalla ei voi oikeasti opetamaan niinku miekkailla maa. Mutta toisaalta täytyy muistaa sitten, että se niinku elokuvan juoni juoksi myös sillä tavalla, että ne oli harjoitellut alle vuoden. Todellisuudessa sitten kun ensimmäinen Neuvostoliiton nuorten mestaruus voitettiin, silloin ne oli harjoitellut vähän päällä vuoden. Et, niinku, vuodessa voi tapahtua jo jotain. Mä sanoisin, että tää on mun, ketkä on tykännyt mun aikaisemmista elokuvista, äideistä parhaimmasta, Posti ja pappi Jaakobille, niin ihan varmasti tykkää tästä. Se mikä tässä on tuttua, on varmaan joku sellainen inhimillinen lämpö ja koskettavuus, mikä on ollut muissakin elokuvissa. Se mikä on uutta, on varmaan tietty sellainen niin kuin vaaran elementti tai seikkailullisuus jopa, mitä muista elokuvista ei puuttu. Sillä lailla ei ole, että kun Posti ja pappi Jaakobilla on aika intiimi, niin tämä on jossain määrin avoimempi ja seikkailullisempi. Tässä, niin kuin, tässä lopulta kyllä räiskyy ja räjähtelee enemmän, ei pommeja, mutta että, niin kuin tapahtumat on juhlavampi. Tämä on juhlavampi ja jotenkin isompi elokuva. Kiitos näistä sanoista. Kiitos. Parempi käsi edessä, relva käsi. Ja vasak käsi siitä ylös. Niin, ja mitte kuskil siin. Ei syga kõrva, vaid siin. Jah? Hop. Tähelepanelikumal. Tähelepanu on ainult minul. Kogu aeg jälgite mind. Hop. Te jäte magama. Ma ei taha kuulda kolinat. Ei ole vaja niimoodi trampida, vaid rahulikult ja vaikselt. Hop. Hop. Kiiremini natukene, liigutage ennast. Õpetaja! Mis need soovivad? Noh, mis ise näed ju. Pikemaks veel lõigata ei saa, eks? Miekkaili-elokuva on vaikuttava ja minusta Suomi ja maailma tarvitsee Klaus Härön kaltaisia elokuvaohjaajia, joilla on elämänarvot kunnossa ja joiden elokuvista saa jotain hyvää omaan sieluun. Leffassa suuri rooli on lapsilla ja miten he kohtaavat itse miekkailijan. Lapset olivat amatöörinäyttelijöitä ja vain yhdellä lapsilla oli hieman kokemusta näyttelemisestä. Voi siis sanoa, että lapset suoriutuivat huikean hyvin näyttelemisestä tässä elokuvassa. Tätä leffaa voi suositella ja sen jaksaa katsoa useamminkin kuin kerran. Miekkailija ansaitsee 4 tähteä. Ensi viikkoon. Moi moi!